Mä innostuin laulamisesta vuonna 2010, kun meillä oli koulussa semmoinen talentkilpailu, missä sitten mentiin mun kaverin kanssa laulaa siihen ja sitten me voitettiin se. Sitten sen jälkeen mä alkoin käymään laulutunneilla. Sen jälkeen sitten mä kiertelin kaikkia markkinoita laulamassa ja lauloin serkkujen kanssa karaokea ja tälleen. Siis mä oon halunnut aina olla laulaja. Tai siis ihan varmaan siitä 2010 lähtien niin mulla oli semmoinen, että olisi kiva päästä tekemään edes yksi levy. Et oli mulla muitakin ammattihaaveita, mutta siis laulaja oli yksi niistä. Kun mä näin ton Kidchingin mainoksen, niin mun serkku sitten tuli mulle, että hei, osallistutaanko tuohon. Ja se oli alun perin ihan läppää vaan, että mentäisiin ihan läpällä testaa sitä. Ja sitten mä alkoin miettiä ihan tosissaan sitä, että olisi kyllä kiva lähteä kokeilemaan, että mä oon aina tykännyt kuitenkin laulaa. Ja sitten käynyt laulutunneilla ja tälleen. Ja mä halusin sitten kuulla niin ammattilaisten mielipiteen mun laulutaidoista. Ja sitten mä lähtin, sit mun serkku lähti mukaan, mutta se tuli tukemaan mua siihen ja oli täysillä mukana siinä. No Kidching oli tosi mahtava kokemus, siis se oli ihan ainutlaatuinen ja se oli ihanaa tutustua siellä muihin laulajiin tai siis ketkä osaa myös laulaa tosi hyvin. Ja sitten kuitenkin me ollaan omalla tavallaan niin samanlaisia, varsinkin laulun suhteen, että me kaikki tykätään laulaa. Se on yksi asia, mistä me tykätään samasta asiasta. Niin se oli tosi mukavaa. Me finalistiporukan kanssa me ollaan tosi hyviä ystäviä, että me tekstaillaan päivittäin tai saatkaan tekstailla ja meillä on sitten kaikki ryhmiä, missä jutellaan ja lähetetään kuvia toisillemme ja kerrotaan keikoista ja tälle, että me ollaan tosi hyviä ystäviä. Antti Tuiskon kanssa oli tosi mukava työskennellä, että aluksi hän sitä ujosteli hirveästi, että kun se on julkis ja tälleen, mutta sitten kun se oppi tutustua tai tuntemaan ja näin, niin se oli tosi mukava. Mä en oo Anttia hirveästi kuunnellut ennen Kidchingia, että nyt varsinkin kun sille tuli tää uusi levy, niin mä oon kuunnellut sitä oikeastaan aika paljon äitin kanssa autossa ja sitten Spotifysta ja tälleen. Mä en oo sitä ennen, mä en oikein oo perehtynyt Anttiin silleen, että mua harmittaa hirveästi, mutta jälkeenpäin mä oon sit kuunnellut ihan hirveästi Anttia. Antissa se luonne on ehkä parasta siinä, että se on tosi ystävällinen ja mukava ja se on huippupersoona ja hyvä laulaa.